En huomannut katsoa tuolla kaupungilla tänään näitä joululyhtyjä. Ei märganud täna linna peal neid jõululühtreid, ei pannud tähele. Meillä on Suomessa myydään semmoisia savesta tehtyjä lyhtyjä. Meil Soomes müüakse selliseid savist tehtud lühtreid. Se voi olla, että se on kynttilän jalka tai mä en tiedä miksi sitä sanotaan, mutta savesta tehty. See võib olla, et see on siuke küünlajalg või midagi, et ta on savist tehtud. Ja sitten siinä on tämmöisiä reikiä. Ja seal on siuksed augud sees. Ja niistä reiistä näkyy se valo. Ja siis nendest aukudest paistab seda valgust. Se on vähän niin kuin tämmöinen, että siinä on reikiä. Ymmärrätte nyt tämän? Kas te saate aru, ta on siuke nagu... Teillä on samanlaisia. Jah. Onko? Ehk meil on sarnaseid vist. Okei. No nyt voi olla niin, että meidän elämässä, kun me haluttaisiin olla vahva ja kaunis ja ehjä lyhty. Ja võib olla, et kui me nüüd oma elus ka tahame olla siuksed tugevad ja kaunid ja siuksed head siis need laternad, ei olekaan kiva, että me ollaan rikki. siis ei ole tore, kui me oleme katki. Että meissä on tämmöisiä reikiä. Et kui meis on nagu auke või nii. Mutta siinä onkin salaisuus. Aga selles peitub üks saladus. Juuri niistä aukoista ja reiistä ja haavoista näkyy se valo. Siis just nendest aukudest ja nendest haavadest paistabki see valgus. Tämä lyhty, jota me olemme, See latern, kes meie oleme, sen tarkoitus on nimenomaan viedä sitä säteilästä valoa niin pitkälle kuin mahdollista. siis selle eesmärk ongi lasta sellel valgusel paista nii kaugele kui võimalik. Taas on tässä tämmöinen uskon elämän vaikeus. Ja siin on taas selline usuelu üks raskus. Että kun Jeesus tulee mun elämääni, Kui Jeesus tuleb minu ellu, Pyhä Henki on matkassa mukana. Püha vaim on sellel teekonnal kaasas minuga. Ja Raamattu sanoo, että Pyhä Henki pysyy mun elämässäni. Ja piibel ütleb, et püha vaim jääb minu ellu. Isä pysyy mun elämässä. Isa püsib minu elus. Ja Jeesus. Ja Jeesus. Kukaan ei ole lähdössä pois. Keegi ei lähe ära. Ja silti kaikki se lahja, mitä mä olen saanut, Ja siiski see kõik kingitus, mis ma olen saanud, ei olekaan minua varten, ei ole minu enda jaoks, vaan jaettavaksi. vaid jagamiseks. Että joku toinenkin näkisi. Et ka keegi teine võiks näha. Joku toinenkin ymmärtää. Et keegi teine võiks ka mõista. Joku toinenkin saisi tartunnan. Et keegi teine saaks ka kutse. Ja joku toinenkin voisi hymyillä. Ja keegi teine võiks naeratada. Eli joskus me ymmärretään Jeesus väärin. Vahel me mõistame Jeesust valesti. Kun Jeesus tulee mun elämääni, Kui Jeesus tuleb mu ellu, mä kätken hänet ja vien hänet komeroon. ma justkui sulgen ta endasse ja viin ta kusagile kappi ära. Pahan päivän varalle. Siis kui tulevad kurjad päevad, selle jaoks. Ei. Ei ole. Jeesus ei kulu käyttämällä. Jumalan rakkaus ei kulu käyttämällä. Jeesus ei saa otsa kasutades ja Jumala armastus ei saa otsa, kui me seda kasutame. Jumalan valo ei himmene meissä jakamalla ja käyttämällä. Jumala valgus meis ei jää tuhmimaks, kui me seda aina rohkem kasutame. Jeesus valo ei ole joulukynttilä, joka loppuu, Jeesuse valgus ei ole nagu jõuluküünal, mis ükskord kustub, vaan se pysyy. vaid Jeesus püsib. Ja mitä enemmän jaat, sitä enemmän hohtaa. Ja mida rohkem sa seda jagad, seda enam see paistab. Mutta yksi asia. Aga on üks asi. Ei tarkoita välttämättä sitä, See ei tähenda tingimata seda, että sitä vahvemmaksi purkki käy. et seda tugevamaks kasvab see purk. Ei, vaan voi käydä niin, että sitä heikommaksi me tullaan. Ei, vaid võib juhtuda, et just seda nõrgemaks muutume meie. Sitä paremmin valo näkyy. Seda paremini paistab see valgus. Ei ymmärrä. Ei saa aru sellest. Täytyy vaan sanoa, että isä en ymmärrä. Tuleb öelda ainult, et isa, ma ei saa sellest aru. Vaan joskus tämä koko valtakunta on kätketty heikkouteen, älä hämmästy sitä. Vahel lihtsalt terve Jumala riik ongi peidetud nõrkusesse. Jumalan valtakunnassa heikkous ei ole ongelma. Jumala riigis nõrkus ei ole probleem. Joskus voima on ongelma. Vahel võim ja vägi on probleem. Se tästä valosta tähän kohtaan. Seda nüüd sellest valgusest. Nyt se seuraava kysymys on, että jos tämä kerran ei ole meitä varten,
Ja nüüd järgmine küsimus on, et kui see ei ole ainult meie jaoks, No minne sitten tämä valo, tämä lyhty pitäisi viedä? no kuhu kohta siis see valgus ja see latern tuleks viia? Meillä on joskus sellainen taipumus, että me vaan kokoonnumme kaikki lyhdyt keskenämme. Meil on selline nii-öelda veendumus või selline harjumus, et me koondame kõik need laternad kokku. No meillä on silloin valot päällä, Siis meil justkui nagu valgus paistaks. mutta kaikkialla muualla on pimeätä. Aga ülejäänud mujal on pime. Sekö se oli se Herran suunnitelma? Kas see oli siis see issanda plaan? Ei, vaan Herran suunnitelma on, että kaikkialla maailmassa näkyisi tämä Jeesus-valo. Ei, vaid Jeesuse plaan oli see, et kõikjal maailmas paistaks see Jeesus valgus. No okei, sitten me ymmärretään, että sit pitää tehdä jotakin. No okei, siis me saame aru, et nüüd peame midagi tegema. Sitten me arvotaan niin, että lähetetään Joel ja Seppo tonne maailmaan. Siis me kalkuleerime nõnda, et võtame Joeli ja Seppo, saadame nad maailma. Kun se on paha ja kauhea ja ilkeä maailma, syntinen maailma on tuolla ulkopuolella. No see on üks paha ja kohutav ja pattune maailm seal väljapool. No jo joutavia poikia, lähetetään ne sinne. Et need on siuksed vastupidavad poisid, saadame nad sinna. Me juhlitaan täällä vaan valossa. Et meie ülejäänud siin pidutseme selles valguses edasi. No pojat saa yhden kiinni No need poisid siis saavad ühe sealt kätte ja me tuodaan se tänne ja toome ta siia. ja opetetaan meidän tavoille. Ja õpetame meie kombeid. Ja iloitsemme ja ylistämme Herraa. Ja rõõmustame ja ülistame Jumalat. Tämä on nyt se kohta, jolloin täytyy ruveta mulle antamaan anteeksi, mitä mä sanon. See on nüüd see koht, kus te peate mulle andma andeks, mida ma kõik räägin. Mä väitän näin, että meillä uskovaisilla on joskus semmoinen tapa, että me olemme vain keskenämme. Ma väidan seda, et meil usklikel on vahepeal see komme, et me oleme ainult omavahel või üheskoos. Milloin nyt Joel lähetetään ja milloin Seppo lähetetään jonnekin, mutta muuten me ollaan keskenään. Et vahel saadetakse üks Joel, vahel saadetakse üks Seppo, aga ülejäänud aja me oleme ikkagi kõik koos. Ja nyt tulee tarkka kohta. Ja nüüd tuleb üks tähtis koht. Tiedätkö, kun isoäidillä on tapana ripustaa pyykkejä narulle? Kas tead, kui näiteks vanaemal on komme panna pesu kuivama nöörile? Meillä ei Suomessa enää kukaan kehtaa tehdä sillä tavalla, että ei naapuri vaan näe, mitä pyykkejä meillä on. Et meil Soomes enam keegi ei taha nii teha, sest et muidu naabrid ju näevad, et mis linad sul on. Mutta siellä tarvittiin semmoinen pyykkiseiväs pitämään se naru ylhäällä. Aga sel puhul oli vaja sellist nii-öelda vait või mis toetas seda nööri. Kuidas seda nimetatakse? Tietääkö nyt kaikki, mikä on tämä pyykkiseiväs? Kas kõik teavad, mis see teivas nagu võib olla, eks? Et Me mida ta tarvitaan teeb? sitä nimittäin nyt seuraavassa kuvassa. Nimelt nüüd meil on vaja järgmise pildi jaoks teada, mis teivas see on. Koska täällä on joku setä käynyt sanomassa, että pitää kertoa Jeesuksesta tonne maailmaan. Sest et keegi on rääkinud, et me peame Jeesusest minema sinna maailma rääkima. Me otetaan se pyykkiseiväs. Me võtame nüüd selle pesunööri alt selle teiba. Onko nyt kaikilla se seiväs? Kas kõigil on teivas käes? Sitten laitetaan evankeliumisen seipään päähän. Nüüd me paneme evangeeliumi sinna teiba otsa. Ja sitten me kurotamme sinne pahan ja kamalaan maailmaan. Ja siis me sirutame selle sinna koledasse ja pahasse maailma. Tiputetaan se evankeliumi sinne. Ja potsatame selle evangeeliumi sinna. Toivotetaan siunausta. Ja soovime õnnistust. Ja palaamme laulamaan tänne. Ja tuleme ruttu tagasi siia laulma. Ei tapahdu mitään. Ei juhtu midagi. Ehkä jotakin voi. Võib-olla midagi juhtub. Nyt siinä on yksi virhe. Siin on nüüd üks viga. Evankeliumi ei tartu sillä tavalla. Evangeelium ei nakka sel viisil. Varsinkaan tässä ajassa. Vähemalt mitte sellel ajal. Vaan nyt tarvitaan olkapää olkapäätä vasten. Vaid nüüd on vaja õlg õla vastu panna. Pitää mennä niin lähelle toista ihmistä. Peab minema nii lähedale teisele inimesele. Nyt mä annan teille säännön. Nüüd ma annan teile siukse eeskirja või. Siellä, missä tarttuu flunssa, Seal, kus nakkab gripp, siellä tarttuu evankeliumi. seal nakkab ka evangeelium. Etäisyys on sama. Et see edasikandumine on samamoodi. Ymmärretäänkö? Kas mõistate? Eli me emme voi mennä sillä seipäällä Me sinne, ei saa minna selle teibaga sinna, vaan meidän on hyvä mennä ihmisten lähelle, ihmisten luokse. vaid meil oleks hea minna ise inimeste lähedale, nende juurde. Ja kun me olemme lähellä heitä, Ja kui oleme nende lähedal,
He näkee meidän elämää, keitä me olemme. Nad näevad meie elu, kes me oleme, Mitä meille kuuluu? kuidas meil läheb, Mitä me tehdään silloin, kun me sairastetaan? mis me teeme siis, kui oleme haiged, Mitä me silloin tehdään, kun kuolema käy kylässä? mis teeme siis, kui surm on meid külastanud. Miten ne uskovaiset silloin toimii, kun niillä on paha olla? Kuidas need usklikud käituvad siis, kui neil on paha olla? Mitä ne tekee silloin, kun ruoka ei riitä? Mis nad teevad siis, kui neil söök lõpeb Mitä ne otsa? tekee silloin, kun ei ole töitä? Mis nad teevad siis, kui on töö Mitä ne kadunud? tekee silloin, kun lapset pyytää vaatteita eikä ole rahaa? Mida nad teevad siis, kui lapsed paluvad riideid, aga ei ole raha? Tätä ne ihmiset tahtoo nähdä, miten me uskovainen kansa eletään tätä elämää todeksi. Seda need inimesed tahavad näha, et kuidas meie, see usklik rahvas, elame oma igapäevast elu. Laitaanko me vaan silmät kiinni ja sanotaan halleluuja? Kas paneme ainult silmad kinni ja ütleme halleluuja? Ei, vaan ne haluaa seurata, ne haluaa nähdä, miten meillä elämä toimii Jeesuksen kanssa. Nad tahavad jälgida ja nad tahavad näha, kuidas meie elu toimib Ja koos sen Jeesusega. tähden se aarre on kätkettynä saviastiaan. Ja just seepärast see aare on peidetud saviastjasse. Että kun sä olet sen toisen saviastian vieressä, Et kui sa oled selle teise savinõu kõrval, hän ei vierasta sinua. ta ei võõrasta sind. Hän ei koe sua oudoksi. Ta ei pea sind imelikuks. Sä et puhu outoja sanoja. Sa ei räägi imelikke sõnu. Sä et tuoksu oudolle, Sa ei lõhna imelikult, vaan sä olet ihminen. vaid sa oled inimene. Ja silloin siinä kohdassa me puhutaan samaa kieltä. Ja seal selles situatsioonis me kõneleme sama keelt. Ja sen tähden hyvä uskovainen kansa. Ja sellepärast hea usklik rahvas, Jumala antaa meille, sallii meille myöskin vaikeita aikoja, Jumal lubab meile tulla ka ellu raskeid aegu. jotta me opittais puhumaan samaa kieltä kuin ihmiset Et tuolla me maailmassa. õpiks rääkima sama keelt, mida räägivad need Me inimesed meie ollaan ympäri. usein kielikoulussa, Me oleme tihti just keelekoolis, jota voidaan myöskin elämäksi kutsua. mida võib nimetada ka eluks. Herra haluaa opettaa meille tavallisten asioiden kautta, mitä tämä elämä on. Issand tahab õpetada meile tavaliste asjade kaudu, mis see elu on. Ei sitä varten, että me kätkemme kaiken se, mitä meille on annettu, Mitte seepärast, et me peidame endasse kõik selle, mis meile on antud, vaan me voisimme välittää, viedä se eteenpäin. vaid et me võiksime vahendada ja viia seda edasi. Kysytkö sä vielä, että kelpaanko minä Jumalan valon lampuksi? Kas sa küsid veel, kas ma kõlban Jumala valguse lambiks? Jokainen teistä, jokainen meistä on sopiva Jumalan lamppu. Igaüks meist on sobiv Jumala lamp. Me ollaan erilaisia. Me oleme erinevad. Kuka missäkin kohdassa heikko ja vahva. Igaüks meist oma eri kohtades nõrk või Meillä on tugev. omat voitot ja tappiot. Meil on oma võidud ja kaotused. Sillä ei näytä olevan suurta merkitystä tässä Jumalan valon asiassa. Aga sellel ei paista olema suurt tähendust selles Jumala valguse küsimuses. Vaan hän asettaa sen valonsa palaamaan, loistamaan meidän elämän kautta. Vaid tema paneb selle valguse paistma ja särama meie elu kaudu. Pitäisi ehkä jopa sanoa niin, että mitä tavallisempi elämä meillä on, sen parempi. Peaks võib-olla juba ütlema, et mida tavalisem meie elu on, seda parem. Koska näitä tavallisia ihmisiä on koko tämä maailma täynnä. Sest neid tavalisi inimesi on terve maailm täis. Ja sinne heidän luokse meidän täytyy löytää se meidän tiemme. Ja täpselt sinna nende juurde meil on vaja leida see Että se tee. siellä työpaikalla tai keittiön pöydän ääressä Võib-olla seal töölaua taga või köögilaua ääres voi katsella meitä ja voi lukea meitä, miten me eletään tätä elämää. just seal nad võivad vaadata meid ja lugeda meie pealt, kuidas me seda elu elame. Minusta tätä Jeesus tarkoittaa, kun hän sanoo, että te olette maailman valo. Ja minu meelest Jeesus seda mõtleb, kui ta ütleb, teie Ja olete laittakaa maailma siellä valgus. se valo sillä tavalla palaamaan, että huoneessa olijat näkevät sen valon. Ja paneme seal nendes kohtades selle tule niimoodi põlema, et toas Meidän olijad näevad tehtävämme seda ei ole valgust. kätkeä se valo, vaan laittaa se esille. Meie ülesanne ei ole mitte peita ära seda valgust, vaid hoida seda nähtaval. Jokainen Jeesukseen uskova on Pyhän Hengen asumus. Iga Jeesusesse uskuja
on püha vaimu asukoht, elukoht. Meillä on joskus sellainen taipumus vaan, että me jotenkin unohdetaan kaikkien näiden omien vaikeuksiemme keskellä se, että Jumalan pyhä henki on asetettu meihin. Meil on see harjumus unustada kõigi oma eluolukordade juures see, et Jumala püha vaim on pandud elama meisse. Ja hän on jo kutsuessa, hän on jo sinun elämään tullessaan tiennyt, kuka sinä olet. Ja ta on sind kutsudes ja sinu ellu tulles juba teadnud, kes sa oled. Ja mennään eteenpäin hetken päästä, otetaan pari tahtia väliin ja katsellaan sitten, miten tätä lamppua voitaisiin virittää. Ja läheme edasi, vaatame, kuidas seda lampi võiks hoida korras, aga enne kuuleme muusikat ja laulame.